Terve kaikki pojat ja tytöt. Tänään vuorossa Minecraft ja ensimmäinen video. Niin, eka video. Se Minecraft on todella suosittu peli. Todella hauska peli ja niin. Ja hyvä aloituspeli. Monet on aloittanut tällä pelillä. Todella hyvä peli. Maailman suosituin arcade-peli. Ja todella hyvä. Älkää välittää. Tää on kyllä aika vuorikas. Tän siidi, vuorikas siidi. Toivottavasti pidätte ja tämä screen capture on todella hyvä. ZD Softi. Älyttömän hyvä mun mielestä. En ole vielä varmaan tekeekö täällä 10 minuutin videot. Mutta mie testaan tehdä 10 minuutin videon. Niin. 10 videon. 10 minuutin pätkiä. Ei oo ostettu Minecraftia, koska mie en tarvii ostettua Minecraftia, koska tämä ladattukin on ihan hyvä. Tämä on Minecraft SP. Voi vitsi, tää on oikeesti vuorikas tunneli. Ei tunneli, vaan se mikä. Okay. Voitte kirjoittaa kommentteihin jotain hyviä pelejä, niin mä voin palata. Veikkaan, että Amnesia tulee. Ja Slenderia ehkä, jos minä saan ostettua sen, tai en mieti pitääkö sitä ostaa. Katsotaan difficulty tavallaan, okei. Ja muutakin hauskoja pelejä tulee kyllä. Käydään kattoo tää vuori täällä. Niin. Ui vittu oikeesti. Älkää välittäkö tosta. Toi on vaan yks tyhmä. Joskus tyhmä tyyppi. Ui vittu. Teen tästä varmaan 10 minuutin videopätkän. Jos vähän ja mun mielestä tämä, koska me on tehnyt kavereitten kanssa paljon videoita, mutta on tullut just vähän riitoja niiden kavereitten kanssa, joten minä en enää siis halunnut tehdä kavereitten kanssa videoita. Nyt minä teen yksin. Joskus saattaa tulla jotain kavereita mukaan, ehkä, en tiedä, tuskin. Ja ehkä tulee vlogeja, en ole varma. Saattaa tulla, mutta tuskin. Tulee enemmän sellaista pelaamista. Koska ei nyt jaksa ottaa tuota kameraa, koska siinä menee varmaan, jos olisi 10 minuutissa kaikki karakterit. Niin. Oikeesti se kamera syö ihan hirveästi pattereita.
Se on todella hyvä kamera, 10 megapikseliä, ihan tarpeeksi megapikseleitä. Mut se on huono, kun siihen tarvii jopa. Nyt on mennyt jo 5 minuuttia. Täällä on muuten puita. Tehdään tästä joku suunnilleen 10 minuuttia, koska eka video. Niin, koska minä jaksin tehdä ekaa video sellainen niinku. Niin. Eka video ei oo yleensä kovin pitkä. Minä en jaksa. Olen läski. No ei, no minä painan 40. Ne on 4. Ihan normaali paino. Ja niin, ja näitä videoita saattaa tulla 2 viikossa, maksimissaan 3 tai 4, en usko, että 4, mutta ainakin 1 tulee. Joskus voi tulla jopa 2. No, yleensä tulee 2 tai 1, mutta en tiedä 3 videoa viikossa. Koska niitä entisiäkin videoita pitää katsoa. Sitten kun on tullut vaikka tai 100 näyttökertaa, niin sitten ehkä jotain uusia, vähän enemmän uusia videoita, mutta ei ihan heti. Niin. Saadaan tulla pelaamaan multiplayerissa, saadaan tulla pelaamaan jotain sotapelejä, jalkapallopelejä ehkä, ja sitten sanon koneelle mitään sellaista, tai MR, FIFA tai jotain tällaista. Mutta enimmäkseen tulee varmaan Minecraftia ja tätä Amnesia ja Slenderia. Ehkä. En tiedä tuleeko siis niitäkään. Esim. Jos tiitä sellaisen niinku Kermit Plays Minecraft, sekä ei tee mitään muuta kuin pelaa vaan Minecraftia. Minäkin saadaan tehdä sellainen tuskin, koska ihan sama, nauttikaa videosta. Lamppuja. Turpa kiinni. Joo, tiedän mies ja haluat kuolla. Awesome. Pois. Ei. Niin. Puukin. Ensimmäinen kirjas. Pikku hetki. Ei mitään. Käydään tuolta tunnelista. Oi vittu. Tehäs käydään nopeasti hakkaa cobblestonea. Hit ja peittää. Tän on nyt lopettia. Uusi saavutus. Ai. Ei jaksot hiiltää. Turpa kiinni. Pysyvää täällä. Nyt mä tiedän. Tämä on meidän kotimme. Otetaan vaan lattia vaikka täks tammilankuks. Ja tehdään tästä vähän hienoa. Katsotaan vähän hiiltä ja laitetaan tätä soihtua. Lopettakaa joo. Eikä tää kiinnosta tällainen soihtat ja sit mä lopetan.
There we go. Here we go. Here we go. And here we go. Here we go. Here we go. And here we go. And here we go. No niin. Eli siinä oli se. Hankataan tää puu mielestä. Se oli siitä varmaan se video siinä. Mutta nähdään sitten seuraavassa osassa. Muistakaa tilata, kommata ja tykätä. No, se on moro.